Tiedättekö, että on semmoinen eläin, minkä nimi on unikeko? Unikeko on suloinen jyrsijä, jonka hienon hieno ja pehmoinen turkki on harmaa selkäpuolelta ja hopeanvärinen vatsapuolelta. Se painaa noin 100 grammaa ja pituutta sillä on 13-15 senttimetriä. Sen häntä on tuuhea ja joskus jopa 13 senttimetriä pitkä. On taipuneena eläimen päälle sen ollessa horroksessa. Unikeko asustaa mielellään suurikokoisissa. Pikkuriikin maailmanvalloitusurakka alkoi sellaisena kesäpäivänä, jolloin hän heräsi ihanasti astioiden kilinään ja onnittelulauluun. Kyllä, sinä arvasit aivan oikein. Se oli Pikkuriikin syntymäpäivä ja siitä päivästä minä kerron tässä kirjassa. Mutta ensin minä kerron kyllä Omenakylästä, sillä luulenpa, että en ole kertonut siitä koskaan aikaisemmin. Oh, siellä se pui. Onko se siellä uimassa? Joo. Onko iso kilpikon? Joo. Kokeillaan ottaa korttejakin. Hyvä, Venni. Sä sait noin monta. Saaks Kevin kortteja kiinni? Vielä missä näkyy kortteja? Hyvä! Laitettaisko myö täältä meidän kuplat päälle? Joo! Katoppa mitä värejä sieltä tulee tuolta meidän kuplakoneesta. Punaista. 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 Ja sit saataisko myö laitettu nää meidän mallonauhatkin päälle. Oranssi! Nyt tuli oranssi. Vihreä. Punainen. Hieno ja oranssi. Oranssi. Ne uusi ilmapalloja. Lähtenyt ilmapalloja.